on hetken kuluttua tosiaan jatkamaan. Tätä pitkä jasvasi kun poissa taulin mestaruusi S5 2014 toissa vuonna täällä naisten 7. 2012 tilanne kyllä aloittaa liian vuonna harrastuksella äänelle. Siellä tosiaan 287 Ronja Taskila tällä hetkellä menee kärkipaikalla ja meillä ei siinä Ronjasta ole mitään tietoja tänne. Kilpailija numero 6, mustavalkoinen lippu, mustavalkoinen.
tuota lipun syynä haittaa kaikista vaihtoista. Tämä oli kärkiasena numero 18. Korosen Jonskinen, Joni Jylä, Koskinen, putosassa tyhjänä. Jäänyt tuolta Venäjän maata. Marjo-nimi asuu. Mikä aapa jää?
pari pötköä ja paljon rouvaa. Tarja Sarko, Marjoneen maito osakeyhtiö ja kärjellä. Litran lähti Marjoneen maito. Matkusti kuljetti ja matkusti ja menee tyhjensiään ja kuljettaa jälleen. Autosoppeleille. Maanu Linna, maansiirto Leppisaari. Nyt on tiukka paikka ja näin sitten maailma muuttuu ja se oli sitten joutuukin saatiin. 6-6, Kaunio, 2-4-1, Alikoski. Ripaa, niska, kalastusta ja leikkimistä. Mikä tämä ripaa? Se on joku
asti toiseksi ja sieltä haetaan taas paikkaa ja katsotaan kuka ja taas tulee. Hei, tulee. Thank you.
tuolla kujalla käy oikein kovaa väestöä siellä keskenään. Pääseekö kujalla? Siinä on Siurualla, on kuitenkin, ja Suosalla on Rättösen, niin tää on yössä. Eli ainoastaan toivon samaa, mitä juttu tuossa aikaisemmin. Nyt ensimmäinen mutka on mennyt hyvin. Tässä on oikein huikea kolme kierrosta, kovaa kaistoa, ja kaikki on vaan mennyt. 10 sekunnissa on ollut esitettynä. Ja näin liittyy ryhtymään koko aikaan. Oli sitten Suosalo meni oikein. Se oli siinä.